ihan kolmas. oikein poimaa sen ultin jälkeen. Joo. Ultin jälkeen, tiiä. Watch your eyes! Tulee olemaan iso keit koko ajan. Mä en tiedä mikä näistä on mikä. Se on jätti sitä. No siellä on toi mun turre. Se on väärä fläsee. Watch your eyes! Ei haittaa, me on hyvä puolustus. Trust my bots. They only malfunctioned that one time and honestly. Ei, miksi tuli tänne? Vähän vitu iso mappi. Pääs nää kokonaan muutos minimapis. Ja laittaa vähän. Hei, mä oon muuta takas. Recalling my bot. Vittu, se ei tappo mut. Tosti mä ostin sen. Voidaan säästä nää ultit silleen, et sit kun tänne. Ei saa varmaan. Ei, se tuli takaa! Voi vittu. Okei, mä olin kakka. Rahaa. Tää on reppis. Tässä on koko ajan rahaa. Tässä on koko ajan rahaa. Mulla on ihan vituski rahaa. Sulla jäi yhtä paljon kuin meidän muillakin. Ja mennään hyvä keskeltä. Joo. Okay. Keskeltä kummalta keskeltä? Keskeltä. Niinku tää keskeltä vai? Aa vai B. Aa okei, okay, toi keskeltä. Mikä toi sen nimeltä? A-Artti. Keskellä A. A-Artti A-linkki. Artti. Joke's over! You're dead! Placing swamp grenade. Enemy spotted mid. Joke's over! You're dead! Placing sentry. Reloading. Mitä niin mä en mukaan osunut siihen? What the fuck? Se oli tossa. Voi vittu. Mulla oli vittu ability kädessä. Ratu oli sieltä viemäristä. Ability kädessä. Ei kun mä katso. Last round before the switch. Last round to use our cleanse and beat. Tämä on vähän huono oppimappi. Alkaa mennä, mä menen tänne toiseen paljon. Voi vaan mennä pitää kulmia. Kitu nolo. Tää on hyökkäyksessä. Se on niin. Aa, näyttää se olla tyhjä. Koo. Oi vittu. Taas speedrun vähän. Mä speedrunataan tähän vitun nopeesti. Match point. Mene B:lle. Täällä on tää... switchi.
Mikä, missä? Täällä. Ne! Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Placing alarm bot. Placing sentry. No, sinä astun sieltä. Seconds left. Placing swarm grenade. Placing sentry. Target destroyed. Placing alarm bot here. Fall down, yes. Spike planted. One enemy remaining. Aika hyvä ruusu. Lataa. Sitten jatka. Se oli yksi tyyppi. Teitä on kolme. Ylä. Voisiko tää kämpit riska valtaa ne? Kekko suojaa? Mä en ymmärrä tätä kämpit rasiska. Rastiska. Oh, this is a much better trajectory. Ei, mitä ne ylös päästi? Vittu, mä muistan näin. On se mun turreti. Kitsi aika hyvä tässä puolustuksessa täällä. Mä niin, se tulee noin B:lle. Mä saan nyt miinuttaa ton B. Joke's over. You're dead. Joke's over. You're enemy dead. Enemy spotted B. Enemy spotted B. Enemy spotted B. Enemy spotted B. Oho, nyt mä hieno ketään Faustiin. Tero tappoi Faustiinan. No kuoli mun granaatti. Joo. Tää on hyvä, kun tää voi ottaa seinän läpi. Tero perkele. Ah!
Oikeesti. Vittu, täällä olikin kaksi niitä. Fuck. Tei viiteen eri tyyppi damage. Joku on detained. Se ole kiertääl. Varmaan Phoenix. 10 seconds left. Miten vitussa se ehti jo lappaa? Se varmaan näki. Ei ehti länttää. Jöööös! Tää on 7 HP. Hyvä kambit rastis rastis. Kambit rastiska. Rastiska. Turn out. Placing alarm bot. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Placing alarm bot out. Turn out. Joke's over. You're dead. Olisiko ne vaan tulee sinne B:lle? What the fuck? Vähän kyllä hillos. Midis vähän ääntä. Joo. Ne taitaa mennä A:lle. Joo, tee tupi ei. Spike planted. Joke's over. You're dead. Se reikä. Tero. Taas Tero. Voi vittu Tero, tule sitten sieltä. You're dead. Kädessä. Tero. Tää oli tässä. Attackers win. Joku pätkä. No niin.